Mä oon Hanna Sinkko ja mun opinnäytetyön nimi on Kiusaamiseen puuttuminen parasta lapsille ry:n aikaa ilolle lasten leiritoiminnassa. Mun opinnäytetyö käsittelee kiusaamiseen puuttumisen lisäksi sen ennaltaehkäisemistä ja havaitsemista leiritoiminnassa. Nämä kaikki kulkeekin käsi kädessä ja koko kiusaaminen ja kiusaamisilmiö perustuu määrälliseen tutkimukseen ja koulumaailmaan. Siispä olen vertaillut myös koulun ja leirin eroja. Lisäksi mä oon tuonut esille kiusaajan ja uhrin käsitteet ja erilaisia kiusaamisen muotoja. Ja nämä kaikki siksi, jotta leiriohjaajat ymmärtäisivät paremmin, mistä tässä ilmiössä on kyse ja pystyisivät myös paremmin havaitsemaan kiusaamista leirillä. Sen erottaminen riitelystä ja rajusta leikistä on hankalaa, mutta kun ymmärtää, mistä on kyse, niin on paljon helpompaa huomata ja havaita kiusaamista. Mun tutkimus käsittelee 6 teemahaastattelua, joista 1 on leirivastaavan ja loput 5 leiriohjaajien haastatteluja viime syyskuusta tämän vuoden syyskuulle. Lisäksi mä oon käynyt yhdellä leirillä observoimassa ja tekemässä havainnointitutkimusta ja koonnut sieltä havaintopäiväkirjaa ja sen tuloksia ja sillä leirillä esiintyneitä kiusaamistapauksia on myös sitten käsitellyt tässä työssä. Näistä tutkimuksista olen nostanut esille, että miten ohjaajat puuttuuko ja jos ei puutu, niin minkä takia, sekä miten leirikiusaamista ennaltaehkäistään ja minkälaisia kiusaamisen muotoja ja käyttäytymistä näissä tapauksissa ilmenee myös kiusaajan ja kiusatun osalta. Tästä tuloksena on syntynyt kiusaamisen puuttumisen koulutus Parasta lapsille -järjestölle sekä kiusaamisen puuttumisen opas ja lisäksi erätaukomenetelmään pohjaava kiusaamisen puuttumisen dialogi, jota voi käyttää puuttumisselvittelykeskustelussa.